Porissa. Matti Välimäki, mitä kuuluu nyt? Hyvä. Tosi kiireet ollut, mutta hyvä kuuluu. Mitä sä duunailet? Mä duunailen DNAlla myyntitykkinä, juoksen kouluun ja sitten tapahtumajärjestämisessä. Mikä sulla on urheilun tilanne tällä hetkellä? Urheilu pääasia, ykkösasia, vaikka paljonkin kaikkea, ja karhuviesti seuraava tavoite. Lähdetään juoksemaan 3.20 kilsavauhtia tai kovempaa. Ja toukokuussa sitten alkaa kilpailut 4. Eli voisiko sanoa, että urheilu maistuu taas hyvältä? Maistuu. Kyllä se on maistunut koko ajan hyvältä, mutta nyt kun ei ole kipuja niin paljon, niin vieläkin paremmalta. Jos mennään vähän taaksepäin ajassa, niin mikä on sun edellinen Kaleva-kisa esiintyminen? Mikä se olisi ollut? 2012 mä olin Lahdessa juoksemassa. Eikö se oli Lahdessa? Oli ehkä. Oli varmaan. Minä muista, oli varmaan, mutta en pystynyt juoksemaan koskaan finaaliin, että se nilkka oli niin omassa kunnossa. Silloin se leikattiinkin sit siinä vuonna. Mut viimeinen hyvä muisto oli oikeastaan 2010, kun homma kulki tosi kovaa. Turussa tietysti voitin, mutta ei se ollut enää niin... Siis siellä kasattu tosi paljon silloin. Eli onko Turku edellinen, missä on mitalit tullut? Joo, missä tuli mitalle. Oliko kultainen? Tuli. Aina kun mä oon kunnossa, niin voitto on sieltä tullut, ettei siinä. Eli kuinka monta kultaa sulla löytyy? 4 nyt ja tänä vuonna sitten tulee se 5. kulta. No mitä sä ajattelet, että sun paras saavutus urheilullisesti? No kyllä mä niin isommat kiksit on saanut siitä Ruotsi-otteluvoitosta. Se oli mun mielestä ehkä paras hetki, mitä on ikinä ollut. Ja sitten tietysti kun juoksi Ruotsi-ottelussa 46-69, niin se oli todella hyvä fiilis kans silloin. Että muutenkin 2008-2009 oli hyviä vuosia, koska ihan sama milloin missäkin juoksi kisaa, niin aina tiesi, että pystyi juoksemaan 47 alle. Et se oli tosi mukava aika. Elikkä mitäs näiden hyvien vuosien ja 2015 vuoden välissä on tapahtunut? Joo, se nilkkavamma tuli silloin 2011 oikeastaan jo. Kyllä mä silloin pystyin juoksemaan, mutta silloin just se Turun kisa oli viimeinen Kaleva-kisa 2011 ja sitten tää nilkka, se oli käytännössä silloin jo murtunut. Pystyy kuitenkin juoksemaan. Ja siinä on sitten ollut nilkan kanssa ollut tekemistä. Se leikattiin 2012, mutta ei se kunto sitten tullut lähellekään. Nyt vasta kun pääsin Jyväskylään opiskelemaan, että sekattiin kroppa kokonaan läpi, niin se oli yksinkertaisesti ihan sekaisin mun kroppa. Lantio, vinossa, mitä kaikkea. Sen takia tuli virheasentoja. Ja nyt on hommat hallinnassa jälleen kerran ja sairaan siistiä juosta. Aivan mielettömän hienoa. Kyllä oikeastaan kaikki pitäisi olla yksi kova loukkaantuminen, että oppii taas nauttia siitä tekemisestä. No mitä sä odotat ylipäätänsä ensi kesästä niin koko yleisurheilua ajatellen? Onko seurannut paljon yleisurheilua? No Nesiri on tietysti tosi kovassa kunnossa, niin kuin Mörö myös. Ja no heittäjät niin on aina kovassa kunnossa, mutta mä en tiedä tarviiko niitä silleen. Se on hienoa, että jos juoksijat menestyy, niin se on aina niin positiivista. Ja se olisi tosiaan kiva, jos 4x4 jengi saataisiin miehistä kunnolla kasaan ja saataisiin tänne pastorit-ryhmä juoksemaan siihen kaikki 4 kappaletta. Mut joo, ehkä varmaan tulossa ihan hyvä kesä. No mikä sulla oli oma henkilökohtainen tavoite ensi kesältä? No, kunhan nyt saisi paljon startteja alle, että pääsis 4-7 pintaa ja nieluita alle. Jotenkin hankala uskoa, että ensi kesä olisi mitenkään vielä ihan sellainen huippukesä mulle nyt, mutta mä oon laskenut ainakin 3 hyvää kesää voi vielä tulla. Varmaan enemmänkin, tässä ikään vielä yhtään ja näin päin pois. 4-7, 4-6 aikoja ja Kaleva-kisojen voitto ja Ruotsi-ottelussa kova. Siinähän ne. Kalevan kisat Porissa.